Miksu ei saa ravisena osaa sit laittaa laulua. Toiko hyppää mitään? Niin hyppä. Se on ihan mieletön. Läks tohon äänet? Tulee. Tää ei haittaa, vaikka tähän tulee juureen. Tää on tämmönen trippeli, niin se ei haittaa mitään. Ilkki on aika tämmönen tasainen. Se eikä lähde pystyttelemään, se vaan tulee ja hyppää. Jussi! Siinä melkein polvet koski päähän. Tanne viulu. Sippoja viulu. Mitä näitä nyt on soittimia? Mikä soitin on se? Et sä tiedä? En! Mä en ikinä. Herran jumala mikä ilmavara.